Kalevan autokoulu on toiminut vuodesta 1985 Markku Mikkolan ohjaksissa ja laajeni sitten Lempäälään 90-luvun alussa. Ja kokonaisuutena me koulutetaan noin 400 vastuullista kuljettajaa vuositasolla. Me ollaan nykyaikainen koulu, me käytetään vuorovaikutusta tehostavaa interaktiivista opetusmetodia. Muun muassa teoriatunnilla meillä on Smart-interaktiivinen esitystaulu ja me ollaan Kalevan kirkon vasemmalla puolella Teiskontien varressa. Tästä on helppo lähteä, tähän on helppo tulla. Bussiyhteydet on todella hyvät. Niitä tulee ihan 10 minuutin välein, eri busseja voit käyttää hyödyksiä. Meillä on 8 henkeä töissä kouluissa. Meillä on 2 toimistovirkailijaa, 6 liikenneopettajan voimin me sitten coachaamme oppilaat sitten siihen, että niistä valmistuu turvallisia, taloudellisia ja vastuullisia kuljettajia.